Okei, nyt ollaan taas jännä äärellä. Ensimmäinen katsastus tälle autolle ja pikkusen myöhästy vielä tää katsastus. Aika kun en huomannut eikä tullut mitään muistutusta, että tää pitäisi nyt katsastaa. Niin mut katsotaas miten käy. Tässä ei pitäisi olla mitään vikaa eikä usko, että on, mutta aina se jännittää. Alusta on ihan hyvän näköinen. On taittu ajaa vain pelkästään kesässä. Siellähän se auto kävi pluskatsastuksessa ja mitenkäs se kävinkään. Hirvitti todellakin toi päästöjen mittaus, mutta onneksi ei niin kauan kestänyt. Takajarru otti toiselta puolen vähän huonommin, mutta kun tässä on rumpujarrut, niin nehän tietenkin vaatii vähän herkistelyä. Todella asiallinen kaveri oli, tai katsastusmies, kysyi, että miten tällä on nyt ajeltu ja mä satsoin seissut pihalla. Niin hän teki pari kertaa uudelleen sen jarrutestin. Sitten päästiin sallittuihin lukemisiin tuloksessa. Kuskin puolen ajovalo näyttää vähän liian alas, niin se pitää säätää, mutta muuten. Nyt meillä on pihassa taas kolman katsastettua autoa. Ai että tuntui hyvältä.